No niin. Eli nyt on KV-ottelu takana ja Taposen Juha on nenän edessä, niin millaista tunnelma nyt jäi, kun oli tiukka taisto ja kirveilevä tappio nyt jäi käteen? No kyllä aika tyhjä jäi. Jotenkin niin kuin, eka toi niin kuin toinen ja kolmas erä, ettei me päästy niin kuin mukaan ollenkaan tuohon peliin. Ja sitten vielä viikalla sekunnilla siitä toi tasoitus vähän lapsus vähän kaikilta. Ja en tiedä. No sitten se jatkoaika ja minuutti sitäkin jäljellä ja suora kuti ja sinne he lähti. Oishan tää varmaan voinut paremminkin päättyä. Mm. Siinä tosiaan, niin kuin sanoit, niin nämä kaksi viimeistä maalia oli hyvinkin kirveleviä, niin oliko siinä esimerkiksi kun tuli se tasoitus, niin oliko, tai ymmärsitkö heti, että se oli vielä peli käynnissä niin sanotusti, vai mikä siinä oli tilanne, kun se kiekko pomppi ties minne päin? Joo, siis kyllä mä näin, kun se meni maaliin ja sitten se oli summeri vasta, että ei siinä niin kuin ollut mitään epäselvää, mutta niin kuin, mä edes nähnyt palantoa, vaikka kuka sen nyt ikinä löikäs sieltä sitten, että oli katse sinne vähän vaihtoaitioon päin, kun siellä pyörii. Sitten joku suupas tuohon polkkeen alareunaan ja suoraan siitä palannolle sitten. Tai vetää tyhjiin, että ei kyllä se kerennyt siihen millään. Mm. On kyllä niin pettynyt, että Kyllä muutenkin, tai vielä tosiaan paikallismatsi, niin näkyy muutenkin aika hyvin, että siellä oli tunteet aika pinnassa paikoittaa, että yksi ulosajo ja jäähyjä puolen armeijakunnan edestä, että kyllä niin kuin sata näitä, säkin sait osas kyllä matkan varrella. No joo, siis jotenkin näkinyt, kun ei pelattu KV:ta vastaan reenipelejä, niin nyt oli varmasti molemmilla kauhean näyttämisen halu sitten, että myös fyysisesti, että vähän ehkä hepposia jäähyjä ja ei niin kuin pelihengen mukaisia, mutta ei tämä niinku, ei todellakaan tuomari mihinkään suuntaan, että mun mielestä vihelsi ihan tasapuolisesti, ettei siinä mitään. Että sanotaan, että parempi voitti. Turha tässä on mitään, jos se tällä ei kuulu tapoihin. Mm. No se on nyt. Ensi viikolla jatkuu sitten taas actionit niin sanotusti ja sitten viikonloppuna pelataan Titaneja vastaan ja noin, niin kuin se on niin, että tässä varmasti muuta on edessä, mutta kuin se, että palataan maanantaina ruotuun ja lyödään uutta matoa taas koukkuun. No joo, tämä on nyt sillä lailla vähän, että eilen johdetaan vika erän lähtiessä 3-0 ja se sitä ja tänään sitten, niin kuin käytiin lävitsekin, niin vikalla sekunnilla tasoitus ja siinä menetettiin turhia pisteitä sitten. Ja että nyt ei ole kyllä, jokaisen on peiliin katsottava ja alettava oikeasti tekee hommia, ettei tämä niin kuin, en mä tiedä, on kyllä jotenkin niin tyhjä olo, että ihan ymmärrettävää tässä kohtaa kyllä, että varsinkin kun tiukka peli täyttä huhkintaa, niin sitten kun se lipee ihan sormenpäistä kirjaimellisesti. Niin. Joo, kyllä tämä niin kuin, urheilu näytti taas vähän niin kuin, sitä huonompaa puolta sitten tässä kyllä. Ja sitten tietysti tämä aina tuo ekstra latauksen, kun tosiaan tuo vanha joukkue vastasi, niin vaikka viime kaudella oli täällä jo, niin kyllä se aina nyt tietysti sytyttää ja kuitenkin paljon jätkiä siellä, ketä tuntee ja tietää. Niin. Kyllä se niin kuin tulee puukkoon selkään niin kuin tuplasti ja näissä sitten hävittää. Jes, mutta hei, kiitos tästä ja parempaa jatkoa niin sanotusti. Kiitos. No niin. Kiitti kun jaksoit tulla. Kyllä, aina käytetään.